Kohti ääretöntä ja sen yli. Tapetaan se. Mä en tiedä edes mikä se on, mutta tapetaan se. Siis... Tuo oli mun eeppisin ääni, mitä mä ikinä saan aikaiseksi. Kato tossa. Siis mitä tommonenkin pitäis nähdä sellainen? Oho. Suffic the mage. Press button. Teleport buton. Blinders and creep. Tää ei oo hyvä juttu. Missä on Suffic the mage? Avaan tän tähän. Avaan tän Ai, tähän. Ai, kato jumala, oot se on täällä. Se on täällä. I've been expecting you. Joo. Missä? En mä tiedä, mä en näe mitään. I can't see shit, Captain. En minäkään. Mitä helvetti? Täällä on kurpitsa. Tää on aika pelottavaa. Täällä on kurpitsa. Can you see me now? En. En. Ja en ole ketään täällä. Hei, apua. Missä sä oot? Missä sä olet? Mä oon täällä jossain nurkassa. No, tuu pois sieltä nurkasta. Mä oon täällä. En mä usko. Yritetään pysyä hengissä. Missä vitussa sä pumpkins. Mikä tää on? Missä sä nyt oikeesti olet? Mä oon sun takana, ei kun eessä. Mä tapan tätä. Okei, mä en näe mitään. Okei, nyt tuli darkness. Mä tipahdin jostain. Nyt mä oon liekeis. Kuin chikun sanani. Snap, mä oon kuollu. No sä spawnaat tohon ihan pierä. Hyvä homma, että oli respawni. Come on! Mä yritän koijaa sen ja otan sit niinku tänne. Sanova. Missä sä nyt on? Se kuoli, sen on music disc, ota se. Mä otan se. Mä hoidan. Mä en näe mitään. Taas. It was a trick. Tässä on music. That's Mä en näe missä mitään. Tuu tänne. Ootan nyt. Täällä. Odota. Nyt. Joo. Kallien kallis, täällä on soitin. 7, 7, 6. Joo, okei. Okay. Okei. Okay. Kaiket all them shits. Hehehe. Impossible. Zato is dead. Impossible. Mä sain joku miakan vai? Dyson's Hope. 913. No joo. Otetaan käyttöön. Kova musiikki. Ja sit Minecraftin omat musiikit pyörii vielä tuolla. Kuinka rikotaan aina illuusia? Näin se menee. Okei. Paljon sulla rottenia muuta? 34. Mulla on 18. Miksi mulla on semmonen tunne, että mun olisi pitänyt saada jotain muutakin tosta? Mitä kaikkea se... Tippuiko sulle jotain siinä äsken? Siis ei. Mulla on Bors Resile. Siis jotain niinku ei itemiä vaan. Jotain niinku ihan ei. Muuta. Ei. Ai jaa, okei. Okay. Mitä tota noinen tää meidän quest log sanoo? En mä tiedä. Meidän pitää etsiä silti. Meidän pitää etsiä nyt ne kaksi muuta pomoa. Joo. Get in the mansion and find all the acolytes. Aretha the spider. Satha the mage. Ja Benetha the witch. Kill them to access Herobrine and stop him from summoning the Wither to our world. Joo. Mihin meni? Mä oon sun takana. Mitä hittoa sä teet? No mistä? Mennään tänne oikein. Eliitti sikamies tulee sun takana. No, voit sä hoidella sen? Ja mä yritänkin tässä kovasti. Hyvä. Sä voit hoitaa sen, niin mä hoidan nää pikkupaskiaset, jotka kuolee yhdestä lyönnistä. Okei. Se meni sitten siis ihan hyvin. Toinenko spawni on kuitenkin lähellä? Missä se on? Se on tossa kirjastossa. Okei, hyvä. Ei tarvii enää juosta sieltä hornaskutsista tänne. Niin. Meidän pitäisi saada jotakin koijattuja. Oho, toi ei toimi. Pitäisi saada tuossa taas blokattua johonkin. Yes. Nyt se hyvä hieno. Tipo... Se ei purkittu mitään. Jaha. Vai niin. Mitäs täällä on? Täällä ei oo mitään. Tuut sä tänne ylös? Tänne! Onks mä sieltä? Täällä on iso sikamies. Oh! God! Fuck! Come on! Mites, siis tää käy päälle ku sikalimppu?
Mä topoin sen. Hyvä. Se pudotti ainakin armori. Joo, niin tiputti. Angeliksetti. Mitäs mä teen? Oh damn, mä rikoin se, saatana. Miten nää muuten itse asiassa, niin miksi nää hajoo, koska näähän kaikki niinku hajoamaton. Mä en tiedä. Mut mä rikoin sen mun Diamond Chestplatein noin. Mitkä noin nyt on? Enchantmentit. Okei. Mä en muistanut, että kun sä yhden niinku korjaat, niin se rikkoo ne. GG, tiedätkö mitä? Sulla on myös tällainen tosi gay verkkopaita päällä tällä hetkellä, mutta niinku... No siis se on ainoa, mitä mut löytyy. Ihan siisti. Haista vittu. Haluutko tän? Mä en tiedä, onko tuo mikä. No onhan toi niinku miljoona kertaa parempi. Nyt mä näytän taas se ritarilta. Todellakin, sä näytän ihan homolta. Tulee muuta kypärä. No ei ookaan, koska sankarit. Eikä se kypärä. Plus, että se hajos. Niin, no. Hei, tuolla on miakkoja seinän läpi. Sieltä tulee vasemmalta jotain. Joo, mä hoidan sen kautta. Joo, hyvä. Kuole. Time now. Ei, se vaan... Se on vaan niinku, että me... Jaa, sieltä tulee lisää porukkaa. Tää ukkosmyrsky on kyllä todella brutaali. Oh. Erittäin siisti. Todellakin. Okei, ja sieltä tulee... Ai, skeletoni. Miten se voi ampua, kun on tuollainen lyhty päässä? En mä tiedä. Miksi sillä muuten on joku vitun lyhty päässä? Ai, kato, morjesta, kaverit. Me voidaan ampua niitä. Täällä on... Oh. Hei, täällä on... Täällä... Ai jumala, on tuolla tommonen huippubovi perkele. Oota, mä tapan näitä hovelle nää kaikki. Nyt joka ikisen. No, tapas sä ne. Mä tapan täältä yhden ja... Tsekkaat, mitä täällä arkussa on. Joku vitun Stone Sword, jolla ei tee yhtään mitään. Niin. Missä sä olet? Se on vähän sellaista. Tässä yhdessä huoneessa tota noin. Niin... Joo. Hello. Pieni idlaus, mutta tota, joo. Täälläkin on arkku. Tyhjä. Ah, tää on arkku joku... tyhjä. Tuolta me tultiin. Joo, ei täällä ollut mitään. Tyhjä. Joo, mähän sanoin. Tyhjä. Täällä on myös sänky. Ok. Hieno. Tietää. No jos väsyttää, niin voi käydä siellä Tirsalla. Onks sulla tullut äänen murras? Jaa, pieni. Ääni. Pieni. Siis mun on hyvä alkoa päätä sulle äänen murroksesta. Mä oon tämmönen vitu heliumia jätkällä maailman mörein ääni, että sä voisit olla jossain radiostöissä. Maailman mörein ääni. Kauhean hienoa. Oi, täällä on. Skeletoni, missä sä oot? Missä sä oot? Mä oon täällä. Täällä on skeletoni. Okay. Ja siellä on taas tommonen vitun mahtipovi, mikä lyö se... Mä pummitan se selkää. Oh, se kuoli hyvä. Hyvä. Mä menen tänne. Dropannut. Täällä on ainakin... chestejä ihan hyvin. Ne on varmaan tyhjiä. Tsekkaata toisen huone. Täällä on... Tuu tänne. Tuuppas täällä käymään. Oota. Okei. Okay. Mikä tuo kulmassa? What? Vittu. Se on joku pää. Se... Mitäs täällä ylhäällä on? Mennään ylös. Mua kiinnostaa tuo pää. Mä lyön sitä. Areita the spider boss fight. You can use your weapon to cut spider webs. Nää seidit pikkasen viittas ehkä siihen, että täällä saattais olla tota noin niin hämyhäkki. Joo, täällä on pomo. Let's fucking go! Poison Cloud Minions. Oi! Tää ei oo hyvä juttu. Aa! Mikä näistä on se pomo? Aa! Mä oon sun sisällä. Siis silleen niinku... Mä en halua kuulla enempää. Mun hiiri lakaa. Mä oon sun sisällä sun hiiri lakaa, okei? Okay? Eikö murru? Ei mä... Kuole. Siis tää pomo nyt on vielä vähän niinku helpompi kuin se vitu skeleton kingi. Kuole! Pidä se hetki aikaa bisinä. Mä vetän se tästä vähän elämän eliksiiriä. Elämän eliksiiri. Ei vittu. Mä kuolen kohta, mä otan kans kohta. Välillä mä vittu mietin, että kenen munaa mun pitää imeä, että mä saan samanlaisen äänen. Elpymisen eliksiiri. Mä tässä kuole. Musiikdisk. Ai, täällä on vielä pikkupaskiaisia. Nää tappaa mun. Oh God.
Noni. Sillä on silmä. Ota se. Älä lyö läpi, kun sä voit kiertää. Paskan marjat. Mitä kaikkea sä oot tippu? Mulla olisi sulle headsetti. Oh, Berserking Pro. Logitech headset 110, se on ihan hyvä. My little friends are coming for you, stinky humans. Wait, eikö toi ollut äsken se pomo sitten? Mitä helvettiä? Mä en tiedä, täällä on music box, laita soimaan. Mä pistän soimaan. Laula meille laulu. Laula laulu. You are making me angry now. I'll bring chaos to this world and you can't stop me. Holy shit. Okei, mikä vitu musiikki? Tässä on pientä lagia. Mulla oli musiikkidiski tossa ja mä otin siitä kiinni, niin se muuttui lasipulloksi. You're magician. Mulla on kengät rikki. Heitetään... tossa tollaset kengät. Okei, hei, käydäks siellä mestalla? Onks sulla muuten yhtään steikkejä? Mulla on 4 steikkiä, jos mulla on 20 rottenia. Anna mulle pari steikkiä. Noin. Ja mä itse syön itekin nyt 2, mä saan heti. Joo. Mulla on nimittäin helat vähissä ja mulla on ruoka vähissä. Me voitais melkein käydä vaihtamassa taas. Joo, kyllä se nyt on sen aika. Oi! Ihan hyvä save ja sit sä vielä mokasit se uudestaan. Miks täällä on valot pois? Oh wait. Miks mä muuten tein niin, että mä löin valot pois, kun koko paikka on sit pimeä? En kyllä tiedä. Zombies. Look out, it's a monster. Let me take care of this. Enter Barry. What is it? Maybe it's Chris. Or maybe not. Oi, valoi. You almost became a Jill sandwich. Mitä? Ei vielä. Ihan sama. Mennä tänne. Sit kun vielä keksis parhaan ja nopeamman keinon päästä. Itse asiassa juostaan vaan. Joo, siis juostaan suoraan ja ovi kiinni perässä. Wow. No niinku hyppään tästä. Ai, mä kuolen muuten. En kuole. Ai, mä kuolen, en kuolekaan. Never take sinä me kuolet, ei minä kuolen itse. Tämä on perseestä. Missä vitus toi oli? Se on se, noin hopea nuoli. Ai niin oli. Setti. Nopea suoli. Eiku. Blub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 
Sillä on muuten hehkuma. Silti kenkä. Hello. Väärä kaveri. Hello. Häh. Ah, ovi kiinni. Ah. Laita ovi kiinni. Ja kun sä olet tehdä? Noin. Siinä on sulle ruokaa. Ah, niin ruokaa, joo. Siis niin, joo. Ruokaa. Oota. Mä tuun itekin täällä tekee juttuja. Niin sä olet, että sankarit ei käytä kypärää vai? Ei käytä sankarit kypärää. Alright. Mä nappaan sitten itelleni kypärä. Ota vaan, kato. Ota vaan. Mä oon niin kova jätkä, että mä itse asiassa... Kerro vaan. Heitit lasipullon, sellainen. Fuck it! Miksi mä voin heittää? But what is a man? Enough talk. How about you? Mä heitän nuo. Nyt mä siistiin. Mä tarvitsen jotain, kun tarvitsen. Povi. En mä tarvitse, mulla on satana puumiekkoja täällä miljoona. Nysas beauty. Kivimiekka. Tomma pidän kakkososeen. Se kyllä hajoo ihan justiin. Mä pitää tonkin kakkososeen. Tonkin mä voin pitää kakkosjousena. Oh fuck. No, pidä sää seni. Okei. Okay. Heitä näitä vitu Stonesfordeja täältä. Mihin se hävis? Minne mä hävis? Vittu tätä laki, vittu kun mä hävin aseet täällä. Aseet käsistä. Säikähtää, että ajaa, nyt lähti muuten sitten mun paras miekka. Mä voisin ottaa nää bone, eikö mulla on boneit mukana. Okei, okay, mihin sä menit? mitä sä... mä en pysty työskentelemään tällaisissa olosuhteissa, ei jumala.
Lähetään nyt menee. Tästä tuu mitään. Lähetään ensi kerralla. Samperi vietä.